Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden Tanden pakettien avauksen pariin. Tänään niin kuin näette meillä on hullu ja meillä on Ultimate Tots pakettien avaus, mutta sitä ennen kuin mennään avaamaan Team of the Season paketteja, meillä on storessa muutama player pikki. Ensinnäkin tänään on 31 pakettia, mutta sitä ennen niin kuin näitte, meillä on, kattokaa, 90 plus Prime, Toty, FP, Foot Birthday tai Trophy Titans Icon player pikki ja myös yksi tämmönen Tots Foot Champions player pikki, eli kolme Foot Champions Team of the Season pelaajaa, ja niistä me valitaan sitten paras. Eli mä melkein sanoisin, että näiden kahden player pickien perusteella jo pelkästään meillä tulee olemaan yksi parhaista pakettien avauksista ikinä. Mä en kestä tätä jännityksen tunnetta. Pari 80 plus player pickiä tähän alkuun. Mason Mount löytyy jo, Ruben Neves löytyy jo. Onks nää tradeableina vai untradeableina? Todennäköisesti untradeableina, joten sen takia otettiin Tolisso. Sitten toinen player pikki, ai että, kohta me taas kyllä se sitä mounttia tarjoaa, mutta mä en nyt viitti, koska mulla todennäköisesti löytyy se jo niinku nimenomaan untradeableina. Okei, otetaan eka Team of the Season Foot Champions kortti, sen jälkeen tää Prime Toty, tai sit on tossa muitakin noita. Ai että, tästä tulee niin hyvä. Mä tuun pitämään Star Wars Jedi Survivor pleikkapeliä mun naamani edessä, eli mä en näe niitä kaikkia vaihtoehtoja. Tosta lähtee eka pyöriin. Te näette ne vaihtoehdot nyt. Me liuutetaan aina yksi kerrallaan, elikkä oi että, katotaan eka rating sieltä 88. Galatasarain toppari Bardakki. Okei, tätä me tuskin valitaan. Mä todella toivon, että siellä on jotain parempaa. Toinen vaihtoehto. Alkaako se ysillä? Alkaa 94 CDM! 94 Casemiro Touch Foot Champions kortti toisesta valinnasta. Toi on kiva kortti. Oi, oi, oi. Se saattaa hyvinkin olla se valinta. Sitten kolmas. Kuka meiltä? Alkaako se ysillä? Ei, kasilla 88 Hegachi. No, meidän tuskin tarvii niinku hirveesti tsiikailla, että kuka näistä otetaan. Se on totta kai Casemiro se valinta. Mä nyt otan sen jo heti tosta. Ai että, mikä lappu. Mä haluan katsoa kuitenkin Casemiro hinnan, koska eihän sitä koskaan tiedä. Casemiro kirjoitetaan tänne. Tosta se tulee ysinelle totsi. Mä en yhtään tiedä paljon sillä enää on. No se, ei sillä paljon, 68 tonnia. Sinänsä aika vähän jopa, mutta silti tää on tämmönen Tots Foot Champions kortti. Onhan tää tosi kiva saada, ja tällä me tullaan ehdottomasti pelaileen monta matsia, ainakin uskon näin. Sitten pidemmittä puheitta, mennäänkö päivän pääasiaan, eli 90 plus ikonipaketti tai playerpikki. Kolme vaihtoehtoa, yksi niistä valitaan. Mua jännittää todella paljon. Mä oon saanut niin karseita ikoneita, kun mä oon tehnyt noita ikoniruletteja, että toivotaan. Tänään ei siis tehdä ikonirulettia, vaan tänään me valitaan se. No, mitä tässä lätisemään? Nyt. Te näette vaihtoehdot. Mä en näe niitä vielä. Tehdään sama kuin äsken. Eli yksi kerrallaan. Kaikki alkaa ysillä, koska toi oli 90 plus. Joten ensimmäinen vaihtoehto on, onko se 95 ST Van Basten, hollantilainen kärkihyökkääjä, 95 rating. Se on aika kiva rating. Mä en yhtään tietää Trophy Titans Icon. Näillä joillakin ei ihan hirveästi hintaa oo. Ja no joo, täällä 96 shooting, se kyllä höllii niin sanotusti. Katsotaan kuitenkin toinen vaihtoehto. Mikä siellä on rating? 92 ST Gary Lineker, englantilainen kärkihyökkääjä ja Prime Icon. Uskon, että sitä ei tulla valitsemaan. Sitten se kolmas vaihtoehto, 90, Rio Ferdinand. Mä veikkaan, että tää on aika helppo. Mä nyt silti katon Footpinista jokaisen pelaajan hinnan. Eli kirjoitetaan Van Basten tänne.
95, tässä tulisi myös päivitystä meidän ikonitiimiin. 94 tonnia, eli tosi halpa itse asiassa. En enää ole ihan varma tosta, että kuka me nyt sitten otetaan. Gary Lineker, 71 tonnia, eli myöskin aika vähän hintaa, eli mitään ihan bängereitä ei tänään saatu. Rio Ferdinandin 90 kortti on 74 tonnia, eli kyllä se Van Basten silti arvokkain kortti on. Saatiin 94 Casemiro sekä 95 Van Basten, eli kuuleja kortteja ehdottomasti, mutta hinta oli huomattavasti vähemmän mitä ajattelin. Syynä totta kai se, että nyt meillä taas alkaa olla se FIFAn NS-kulta-aika, kun paketeissa on niin paljon ja niin yksinkertaisesti hyviä pelaajia. Ja sieltä se tulee itse The GOAT, eli Jesse Lingard. Tää on varmasti se paras pelaaja, mitä me tänään ollaan saatu. Eli jos ei tullut noista, no kyllä mä silti tohon Casemiron on tyytyväinen, mutta jos ei tullut ihan niin hyvää, mitä olisi voinut tulla, niin varmasti toi Lingardin saaminen, se kyllä jokseenkin auttaa tässä hommassa. 83 Fernando paketista, josta 83 oli selviö, eli oli selvää, että semmoinen tulee. Luis Alberto, nyt valitettavasti joudutaan quickselaamaan, samoin Victor Tormena. Tai siis Victor Tormena meni itse asiassa transfer-listalle. Sitten ei muuta kuin lisää paketteja. Small Prime Gold Players paketti seuraavana. Tänään meillä on hyviä paketteja. Meillä on 85x5. Sitten meillä on Serie A Totsia siellä. Eli siellä vähän tälleen spoilaan jo valmiiksi, että minkälaisia paketteja siellä tai sieltä mahdollisesti on luvassa. Mä voin itse asiassa teille näyttää. Tai itse sitä ennen 81x2 paketti. Katsotaan eikä tämä sieltä tulossa, vähintään 83, se on Dusan Vlahovic, eikö niin, 84. Mulla taitaa Vlahovic-klubista löytyä, ei, mä oon tainnut uhrata sen johonkin, mikä on hyvä juttu, koska ei tarvi sitä lähteä erikseen enää quickselaamaan. Mainiota, kyllä tää kivasti tässä menee. Tänään, tossa se on Serie A Touch Player Packi, sitten meillä on 11 plus Serie A Packi. Mä en yhtään tiedä, kuinka paljon noita Serie A ja näitä pelaajia nyt on paketeissa. Siellähän on siis parhaat totsit, mutta nyt Ranskan liiga paketti, täältä ei totsia tule, joten mennään eteenpäin. Näitä me voidaan tänään ihan rauhassa availla, koska en mä usko, että tulee parempaakaan saumaa lähteä noita availemaan. Premium Electrum Players paketti seuraavana. Näistä harvoin näistä. Nää Electrum Player paketit, nää on vähän aina semmosia, että no Taliska, okei, heitetään klubiin. Ei se nyt mikään huono oo. Jumbo Gold Pack sitten seuraavana. Tän jälkeen 24 pakettia storessa. Ja täältä ei mitään erikoista. Joten eteenpäin. Cashia ja tosta itse asiassa heittää se tänne, saadaan sieltä muhkeat 242 coinsia. Ja sitten Prime Electrum Players paketti, täältä voisikin jotain tulla, ei tule edes valoja. Mä sanoin, Electrum Players paketit ei vaan toimi. Oi, legenda, Zlatan Ibrahimovic lopettaa. Huipulla näin uskaltaisin, tai lopetti huipulla näin uskaltaisin vahvasti sanoa. 81x2, jälleen kerran, toinen laatuaan, ja sieltä tulee walkout. Se ei ole totsi, se on Ranska, maalivahti, 87, Hugo Lloris, jonka todennäköisyys, tai siis tuleva, mikä todennäköisyys, jonka tulevaisuus on tällä hetkellä jokseenkin tapetilla, eli Hugo Lloris mahdollisesti tulee siirtymään pois tuolta Tottenham Hotspursista, eli Lorisilla taitaa olla enää vuosi sopimusta jäljellä lontoolaisen seuran kanssa, ja saa nyt nähdä, että mihin se tulevaisuus sitten vie. Kenties Saudi-Arabiasta tulee joku tarjous Lorisille, ja tää tarjous pitäisi sisällään, heitetään nyt ihan hatusta, sanotaan, että vaikka 500 miljoonaa kaudessa, koska miksi ei. Sitten vähän valioliigapakettia pöytää, ja sieltä ei mitään. Englantia sieltä kuitenkin pärähtää, mutta sillä ei ole mitään väliä, koska se ei ole spessua. Konsaa, Luke Shaw, tosta heitetään se. Ei saada, mites Cash, saadaan, mites
Elionoussi saadaan, eli Chauvin ainoa pelaaja, joka nyt joudutaan quickselaamaan, ja hänestä emme saa pienintäkään korvausta. Otetaan taas Bundesliga-paketti. Tulisiko täältä totsi? Ei. Mä en yhtään osaa arvioida, että jos siellä on nyt Ultimate Totsit paketeissa, että kuinka monta mahtaa vaikka olla Bundesliga-pelaajaa, tai kuinka monta, en osaa niin kuin yhtään sitä sanoa, enkä arvioida, mutta siitä huolimatta Premium Electrum Players-paketti seuraavana. Täältä valot meille pärähtää, se on Englanti toppari, 83 John Stones Manchester Citystä. 83-set on aina ihan jebajee pelaajia, niitä tarvitaan, niitä kaivataan ja niitä myös, niin kuin näette, niitä myös saadaan. Premium Gold Players paketti sitten. 25 tonnin paketti, ei tule informia, ei tule mitään muutakaan, se on Borussia Dortmundista Schlotterbeck. Heitetään se klubiin, sillä on, taitaa muuten olla käyttöä, muistaakseni siellä on joku märkii matchup, semmonen mihin tarvitaan sekä Borussia Dortmundin että Bayern Münchenin pelaaja. Tosta 10 coinsilla tämmönen hassu paketti. Hei, walkout, nice, se on, onko se Edward Mendy? Kyllä, 86 rated Chelsea maalivahti, joka myös tulee hyvin todennäköisesti siirtymään tällä kaudella pois. Ei huono 10 coinsilla. Mendy, Forsberg sekä Montiel. Voitte laskea heidän arvonsa ja olla sen jälkeen kysyä multa, että oliko vörtti 10 coinsilla. Ja mä vastaan, että no perhana vieköön, kyllähän se oli vörtti. Sitten vähän preview-pakettia. Täältä ei tule. Ei taida tulla mitään hyvää. Joten ei osteta. Onko täällä muuten promopäkseissä mitään vörttiä? Ei taida olla, joten ei tarvi näistä huolehtia sen enempää. Small Gold Players paketti seuraavana. Täältä valot sieltä pikkuhiljaa ne lipu. Se on 83 Unai Simon. Athletic Bilbaon maalivahti pelaaja, joka melkein jokaisessa pakettien avauksessa tulee. Arthur pitää myydä, tai siis quickselata. No periaatteessa sekin on myyntiä, me ei vaan saada siitä mitään rahaa. Mutta myyntiä sekin. Ei aina tarvii rahaa saada. 892. Miksi mä sanoin sen noin nopeasti, en mä tiedä. Täältä 84 Emi Martinez. Legendaarinen. Nyt voidaan jo sanoa, että legendaarinen argentinalainen maalivahti. Nimittäin hän on juurikin se maalivahti, joka onnistui voittamaan MM-kullan Argentiinalle Messin kanssa. Kukaan muu maalivahti ei ole siihen onnistunut. 11.75 plus Ligue 1 pack. Elikkä nyt Pappe kehiin, Messi kehiin. No walkout sieltä tulee. Italia, maalivahti, se on 88. Gianluigi Donnarumma, eli PSG:n italialainen, suhteessa aika nuorikin maalivahti, taitaa olla 24 vai muistaakseni, eli mua 2 vuotta vanhempi. Hyvä paketti, ei vaan walkout, tai siis walkout tuli, mutta ei tullut totsia täältäkään, eli totsit on tänään jääneet tavallaan niin kuin vielä ainakin toistaiseksi saamatta. Tullaanko niitä saamaan? Uskon, että tullaan. 8-1-2 paketti. Nytkö? Se on Domestic Man of the Match. Se on 85 Turk, eli se on walkout. Nämä Man of the Matchit on siistejä, nämä on tämmöisiä bronsseja. Bronsseja, siis oransseja tarkoitin. Miksei bronssejakin. Mutta nämä on siistejä kortteja. Olen iloinen tästä pelaajasta, mutta ei se varmaan, no toi on untradeable, joten varmaan tullaan heittää se johonkin SPC:hen. Mutta sitten seuraavana, mitä mä heittäisin? Rare Electrum Players paketti. Voisiko täältä tulla totsi? Kyllähän sieltä vois, mutta ei tuu. Valot sieltä tulee. Saksa LM Bayern Münchenistä. Leroy Sané. Sané meiltä taitaakin löytyä klubista untradeablina, joten mä itse asiassa meen tekee nyt sen yhden SPC:n. No niin, pari pakettia on tullut meille lisää, eli mä tein tosiaan sen Bayern München vs Dortmund SPC:n.
Näin me saatiin myöskin märkiä matchup lopullisesti valmiiksi tehtyä. Eli vähän niin kuin kaksi kärpästä jälleen kerran yhdellä iskulla. Se on se paras asia, mitä voi tehdä. Tosta Premium Gold Players paketti, 25 tonin paketti. Täältäkin valot tulee, totsit on ollut kyllä tänään hyvin piilosalla. Jordan Henderson, se ei ihan mene totsista, eikä myöskään Paiet. No, Paietista toki on Team of the Seasons Moments-kortti, mikä multa itse asiassa löytyy, se on ihan jees. Hei, mä voisin vähän heittää tähän niinku semmoista bensaa liekkeihin ja avata Serie A Tots Player -paketin. Eli tässä on paketti, josta tulee siis varmasti Serie A Totsi. Ja hei, me ollaan saatu tänään ikoni 95, me ollaan saatu Tots Foot Champions -kortti 94, joten pitäisikö täältä pokata vaikka, mitä, Rafael Leão Tots -kortti. Oisko mitään? Pistetään paketti pyörimään, ruvetaan mekin pyörimään nyt. Joku hyvä. Italia CM 92 Sandro Tonalin Team of the Season -kortti. Huikeet statsithan täältä pelaajalta löytyy. Sieltä löytyy no 92 overall, 90 pace, 85 shooting, 91 passing, 90 dribbling, 90 defending ja 92 physical. Totta kai olisi voinut olla joku parempi, mutta olisi voinut olla myös joku reippaasti huonompi, kuten vaikka 89 Kim Min-jae. Mä en tiedä, mikä Tonalin arvo on. Mä tuun kattoon sen nyt täältä. Footpinista. 92 tosta. Se on 96 tonnia. Eli reippaasti arvokkaampi, mitä tavallaan toi 92 rating on itsessään. Eli huonoin statsi Tonalilla on 85. Ja se on shooting. Eli puolustuspäähän näyttää aivan huikealta lapulta. Otetaan talteen. Ilomielin, eli todellakin tuun odottaa tällä pelaajalla pelaamista. Sitten pitäisikö meidän vielä päräyttää tosta Eleven 81 plus Serie A -paketti. Eli me voidaan mahdollisesti täältä saada lisää Serie A -totseja. Me ei saada, vaan me saadaan UEFA Champions, UEFA, en mä tiedä mikä tää on, Gonzales 86 rated, UEFA, niin tää on Confederations League, Man of the Match, kyllä vaan, okei, elikkä yes, Gonzales, yes, heitetään se tosta, mitä mä nyt selitän, Chiesa, Rui Patricio, Murielia, Locatelli, Gosens, Onana, Abraham, Barak, hyviä pelaajia, ehdottomasti, sitten Vlahovic ja Ibra saadaan tonne, Vlahovic pitää valitettavasti quickselata, koska en jaksa käydä tekemässä SBC:tä tässä välissä. Olen siitä hyvin syvästi pahoillani. Meillä olisi hei kaksi pakettia, mitkä mä melkein haluaisin nyt avata. Se olisi 5x84 players paketti ja 5x85 players paketti. Avataanko molemmat? Mä en vielä tiedä. Mä en tiedä uskallaanko. Avataan 5x84. Nyt se totsi. Se on Man of the Match. Se on... Turuk. Ja De Gea tulee myös. Ja Ødegaard, Calhanoglu, Stefan Savic. Okei, fine. Otetaan klubiin. Mites De Gea? De Gea lähtee transferlistalle. Turuk. Palataan kohta. No niin, sitten päivän viimeinen paketti. Elikkä, mä tein yhden SPC, mistä mä sain 5x84 paketin. Sitä ei avata nyt, vaan se säästää myöhemmälle. Nyt vuorossa 5x85 paketti. Elikkä, vähintään 85. Ja toivotaan hartaasti. Meidäs juksata. Turukhan se tänne jäi. Meidäsi mennä halpaan. Toivotaan, että se on totsi. Se olisi vähän niin kuin se idea. Jos ei se ole, mä oon pettynyt. Se ei oo. Se on Keylor Navas. Se ei oo totsi. Eli me ei saatu Ultimate Tots-pelaaja. Jorginho, Kostic, Barella, Verratti sekä Keylor Navas. Okei, lopetetaan video. Ei saatu Ultimate Totsia.
avattiin 90 plus ikonipaketti, se oli kiva. Sitten sama se Food Champions paketti, se oli myöskin kiva. Joten hyvä paketti, vois kaiken kaikkiaan. Toivottavasti piditte, muistakaa tilata kanava, muistakaa tykätä videosta. Nähdään pian taas uuden videon parissa, nyt se on mun puolesta. Moi!